No mä olen Eero, terve. Mikä tää on tää teidän harrastus ja mitä siinä oikeastaan tapahtuu? No tää on varmaan yleisnimitykseltään tämmönen kuin temppupyöräily. Täällä me nyt ajetaan tänään hallis, koska on vähän niinku sisäkausi ja tämmöisillä erikoisilla pyörillä ja tehdään niillä erilaisia temppuja. No minkä takia sä harrastat tätä? No mä oon koko ikäni oikeastaan harrastanut pyöräilyä. Se on ollut useampi erilainen laji ja tähän on sit tykästynyt. Kuinka kauan sä olet harrastanut tätä? 6 vuotta. Missä tätä voi harrastaa täällä Turun alueella? No tähän on niinku tavallaan ihan tähän tarkoitetut omat harrastepaikat. Esimerkiksi tää halli on hyvä esimerkki ja ulkoiset löytyy samanlaisia vastaavia, niin se vaan kattoo päällä. Joutuuko tän takia matkustaa paljon? No se on ihan itsestään kiinni, jos haluaa matkustella. Paikkoja löytyy ympäri Suomea. Pääkaupunkiseudulla varmaan parhaat. Turussakin on ihan hyvät puitteet. Kuinka paljon tässä tulee kustannuksia? Paljon pyörä maksaa ja muut varusteet? No se riippuu ihan varusteiden tasosta. Sanotaan, että aloittelija pääsee, jos ostaa käytetyn pyörän ja sanotaan kypärä aika välttämätön, niin 500 € helposti alkuun. Sitten jos on vähän parempi pyörä, kasaa itse osista, niin se menee sitten 2 000 € pyörä. Millaisella sä itse ajat? Mä ajan tommosella 24-tuntisella temppupyörällä, mikä on vähän isompi kuin BMX-pyörä. BMX-pyörät on 20 tuntia. Periaatteessa ihan sama juttu, pyörä on vähän erilainen.